No niin, ja morttaas tulee täältä episode 10 Shovel Knightista vissiin. Vissiinkin joo. Mennään tonne Propeller Knightiin katsoa, mitä se tapahtuu. Justice in Spades. Ace of Spades, joo. Yeah. Mistä toi Ace of Spades läppä on lähtenyt liikkeelle? Nullu perse. Ace of Spades, joo. Jos joku tietää, niin pistäkää kommentti. Mites mä tonne päästän? Pystyks tää... Huh? Hei! How do I get there? Mites... No mennään tänne alas, tää on ihan siisti. No mennään ihan alas saakka sit kokonaan. Onneksi en oo hirveesti massi. Hei, mitä sit on? Kokeillaan sitä. Ahaa, kiva juttu! Onks kiva tietää, miten se toimii, niinku... Kokeillaan vielä uudestaan. Pystyykö sitä ohjaamaan mitenkään? Okei, se vaan menee eteenpäin. And reach higher places. What? Mä en tiin. No niin, just joo. No me tarvitaan sitä käystä nyt. Ai se hyppää toi itsestään. Mitähän hitto? No en tiiä. Asiaa pitää tutkia jossain paremmassa kartassa. Tää ei ehkä ihan paras kartta tohon hommaan. Ehkä me ei mennä sit tota... hakemaan tätä juttua tuota. Eiku pääsiköhän tuolla? No en tiiä. Ihmetellään elämää. Odamme tuollaisen. 1 and 2 and 3 and 4. Oh yeah, melkein kuoltiin. Miks mä menin tohon noin, kun tuli toi palli? Ai niin, tää räjähtää tolleen paikoilla, kohilla. Kohilla! Ei helkutti, täällä on tämmönen hillitön tuuli. Syysmyrsky. Mutta, let's take that and put it in good use. Me on fuck. Yes. Tästä tullaan kuolemaan aika monta kertaa tässä bossissa. Bossissa kuin kentässä. En tiedä varmaan bossiskin, mutta... ei se niin justiin saa. Joo... ihana juttu. Hyppäsin sinne sitten. Tuleeko tää koko ajan? Ihana, mä saan palapaa! Niin tää tulee näitä ihmeitä lepakoita. No mitä nää on tommosia herhiläisiä? Herhiläisiä, jotain muuta. Mä huppa! Yes! Mä tässä parän kääntääkö tää? Pois! Kumistie. Sehän melkein sinne. Super Mario Bros. 3 tulee. Vähän mieleen tästä. Ei hitto. Ei hidan hitto. Tässä on kyllä semmosia hyppyjä tässä kartassa, ettei mitään järkeä.
tulee tosta. No niin just. No niin just heen. Die, bitch. Haista passion hedelmä. Onneksi meillä on jo yksi tommonen continue tää. Tai mikä tää on tommonen checkpoint. Checkpointeri! Menehän, menehän himaas hyppimään. Kiitos. Sehän meni kivaasti. Mites mä saisin toisen tapettua tuot sille kivasti? Mukavasti, muhkeasti. Hei, älä, älä kimppuu tuo Ertsi Leijaa. Oh, rupes. No kiva, kiva juttu. Se on pomppu fiilis. Täällä on rottia. Voihan rotta. Ihana juttu, se tuli sieltä. Saisko noin? Toisen sai. Muhkeeta. Tulisiko toi silleen mahtavaa? Mitäs hitto? Niin, siinä on vaan pikkureikä. Little hole. Halpa juttu oli. Hetki, pieni puhelimi soi. Moro moro, kohta nää. Joo niin, joo moro. Tulin takaisin. I'm back, bitches. Joku yritti golf centeriin soittaa tai johonkin vastaavaan. No oli hyvä, mä lopetin puhelin. Joo, se soitti. Oh, sorry, väärän numero sanoi, ei muuta. Näkemi. Siis se on ihan normaali sano kaverilla, kun soittaa väärän numero, että ei muuta. Hei, älä nyt tolleen tee. Dam bam bam. Joo, ihana, ihana jutska. Hei, miksi mä en hyppää tosta, kun toi tulee toi juttu tosta? Vaikka näin, ja sit vedät tosta tolleen noin. Pampers! Aha, sehän räjät siihen. Okidoki. Oho, ups! Onneksi se meni ihan paskaksi. Onks mun itkettää? Miks tää on tällainen avattu juttu? Halleluja! Hei, miksi mä menen tehdä, mitä hä? Oo. Kyllähän se tolleenkin, kun mennään. Mä halusin noin... Mä en mä sit ota mitään. En ota. Hei, täällä on tämmönen jäbä. Rankkeetkä. Tässä piti tehdä jotain kikkajuttuja. No, käy sen oikein. Hitto, mitähän tonne yhteen paikkaan ois päässyt? Noin! Siin piti vaan kattoo patternia. Oh no, tuo oli tommonen jätkä. Ahaa. En varmaan mene tonne. Tai en tiiä, katsotaan. Tuot varmaan tulee joku. Katsotaas. Aha, just. Katsotaan mitä tää tekee, kun menee tosta. Arsrampantaa! Me ollaan ihan sankaret kaikki. Toi kun jännä mitä toi toimii toi hässäkkä.
Eihän siinä pääsekään silleen ihan hillittömästi eteenpäin. Hui hitto, mitä mä teen? Sinne ylös sitten. Oh, come on, man. Voi fucking akki. Huhhuh. Ai niin, joo, hyvä. Ota mun toi. Eikö jotakaan? Tää tästä tuli nimittäin sun jätkä. Tule nyt sieltä. Kiitos. Vähän eteenpäin. Ei, yes. Ihanaa. Tuliko sieltä lisää niitä? Siikatkaa tätä meininkiä. Jepadapadu! No. Se oli rotta. Ei helvetti! Ei se nyt osunut siihen ollenkaan. Pane hyrräillä himas. En mä haluu hyrräillyt. Mats! Chupichu! Anna mun checkpointi, ihana juttu. Tää sen verran hirveä paikka tää kota. No ei tää ees paha, mut ei juma. Hei! Hei, mitä mä teen? Miks mä tein noin? Oh. Onneks tää loppuu, kun tää kartta. Ei mä ollut pelottais kuin 6 minuuttia tätä vasta. Nyt on kyllä vähän vaikea saada noin. Hässäkät. Huh! Shit! Tää onkin mukava tää kohta. Siikatkaa tätä. Joo. Totta, mitäs tää meni sitten? Ei aika noin. Niin se piti hyppää tosta yli aivan. Se piti hyppää. Siinä vaiheessa rotta edes pitää tappaa. Mä tossa päässyt. Hevonen on laitumella.
tai jotain siihen tyyliin. En mä kyllä tarvi tota. No käydään tää. Ai hetkinen. Hei mitä helkyttiin mä teen? Mä etän haittaa. Ei noin, eikä näin. Hehe! Kiva. Miks mä en käyttänyt tota skilliä? En tiiä. Päästäänkö tosta yli? Juu, päästiin. Fakkinakki, kuole pois, motherfucker. Kiitos. Ai niin. Alla omena puun, ei voi olla kuka muu. Siellä se väinö on. Tuleeko bossi? Ihanaa. Boss time. My petite blue friend, the sunset, she is beautiful, no? Get down here and face me. Oh, so rude. My sib, eikö se ole hieno? No ei ole ihan perseestä saatana, jos tax-firmi myymälää täällä näin. Mun pitää päästä Tower of Fateille. Alright. Such a shame. Very well then. On guard. Ai niin, tää on ihan easy mode bossi. Mä tulen hakkaa sua lapiolla. Ai niin, ai niin. Eikö riitä tänne saakka sun spärdäivät? Mitäs nyt supanna? Tuu tänne, tuu tänne. Tule tänne, tule tänne. Minulla on sille yllätys. Oh. Hyppäsin alas vähän tolleen kivasti. Menin sinne katsoa mitä sä löytyi, mutta ei löytänyt mitään siistiä. Joo. Joo, tänne alas ei kannata mennä. Siellä yhtään siistiä. Minä nauraskelin sinulle. Hei, miksi mä en vetänyt turpista? Mä en liia. Oh shit, man! Se rupes spärdäileen. Ai niin, nyt tulee lempilaulu. Lempilaulu. Mä tuun lempiin sua. Uskot sä tuo tänne? Hei, uskos! Hei, jumalauta! Ei pysty hyväksyä tollaista. Ehkä pitäis vaan käyttää enemmän tota skilliä. Oli niin hyvä damaget siihen heti alusta jäbää. No jos vaikka saisin vähän osumaan syyn. Hyvän näköinen kun tuo rupee vetää tuolla hässäkällään. Hei joo, moro. Moro, mennäs hakee toi rahapussisysteemi täältä näin. Eihän mä... Hui hitto, sieltä tuli pommeja. En muista ollenkaan. Minä en pommeja kun tarvii. Hei, mitä hittoa? Tuli imeen meitsi. Nyt saastana. Eikö tolleen mun pitää? Mulla on vähän jännitykset vielä. Nyt se tulee sen. Ha. Et töni mua helkutti. Kiitos. Sitten lähes ruusu. Rupesi itkeä. Jumma kautta.
Joo, ihan jees. Hei, mähän saada meal ticketti vissiin. No, noin punaista on semmosia meal ticket juttuja. Ihanaa. Nyt pitää ottaa koppi taas. Hei, nyt vedetään tämmönen. Hei, älkää tulko kimppuun. Ihanat hillot! Älä kuule hypi minun päällä. Mistä siellä tuut muja? Ota nyt kiinni se! Ihanaa. Meal ticket. Käydähän vähän hakemassa sappuska. Ani pitääkö kaupaskin? Ja nyt saatiin toi auki. Tästä pidemmän mä pelan kaikille vielä. En oo pelannut joo. Se on ihan uutta maisemaa tuon seuraavassa. Eikö mulle ei ole mitään kuule? Nähdään. Tännehän mun piti mennä. Hirvee tuulus. Jees, mä saan tehdä sun safkaa. Joo, sit käydään ton alakerras kattoo sit äijältä. Saadaanko sieltä mitä siistiä ostettu? Ai niin. Mä voitais siellä yhdessäkin kaupungissa käydä taas. Katsotaan jääkö meille massi. 5 tonnia, niin tää tarvitaan. 3 tonnia just jäi. Ihana. Tää on tämmönen. Siin voi lennellä. Käydä siellä kaupungissa joo. Siin on se hattukauppi, jos nyt käydä vähän hoitelee sitä. Joo, hop. Ottaa se ku tommonen. Otetaan toi. Jee, yeah, siinä on sulle tonni. Mulla on kuule rahaa, ihanaa. Sinne vaan säkin lähti mennä. Heippa. Täältä vielä tää muija. Joo, siitä niin. Hurraa! Tää on mitä mä tartin. Kiitos vaan, sankarini. Sinne lähtee. Oh, my precious hats! Sun hattu näyttää tosi voimakkaan, indeed. Okei. Et saa mun hattu. Nyt lähti setit. Mä tuun saatana tuikkaa turpiin sua. Ei tässä tarvitsisi käyttää mitään siistejä skillejä. No, sehän vetetään lauta siitä. No, olipa hieno temppu kun. No, vedetään tolleen vielä yksi. Aha, voitin. Saatiin 5 tonnia. Righto. Joo. Se lähtee menee. Tähän luku kuin vitsi, kun se on vähän krumpi. Kerrotaan tyhmi vitsi. Olipa hauska. Nope. Sille ei kelpaa mikään. Joo. Ei siinä mitään. Voit jättää tähän näin ja jatkaa ensi kerran lisää. Mennään tonne Tower of Fateen. Tai tuohon entranceen.
sit mennään sinne eteenpäin. En tiedä minkälainen mesta se on. Varmaan ihan hirveä. Mutta ei se haittaa. Mennään sillä eteenpäin. Okei, ei muuta. Katsotaan sitä ensi kerralla, ihmetellään lisää tälleen näin. Alright, ei muuta kuin tolleen noin ja näin. Alright, moro moro.